moi! Mulla ei oo mitään tekemistä, niin mä ajattelin tulla höpisää. Vaan jotain. Kello on nyt vähän yli 3. Mä pääsin koulusta tässä pari tuntia sitten. Piti jäädä vähän siivoilla, kun me järjestettiin, Tukarit järjesti sellaisen niin kuin vappukevännyksen. Niin sitä piti jäädä vähän siivoille sinne. Mut ei onneksi kestänyt kauan, että päästiin silti, että oikeasti mulla olisi loppunut 10 minuuttia sitten koulu. Mut nyt loppui sitten jo 1 ja alkoi tämä vappu. Mulla on nyt tulossa ihan sikakiva loppuviikko, koska me mennään tänään Julianne ja Sovin kanssa Sofialle, josta me sitten jatketaan vielä Julian kanssa Sofian kanssa Julialle yöksi. Ja sitten no huomenna menee varmaan tyttöjen kanssa, me käydään varmaan leffassa ja silleen. Ja sen lisäksi torstaina ja perjantaina mä lähden jo 12 molempina päivänä koulusta, tai niinku 18 Hartwallilla, koska tapahtuu yksi ihan sikakiva juttu. Jota mä en niinku kuitenkaan nyt kerro vielä sen enempää, koska mun tuurilla käy kuitenkin sitten niin, että kun mä hirveästi hehkutan, niin sit mennäänkin päin puuta koko hommeli, niin mä en sen takia nyt hirveästi siitä vielä kerro. Mutta saatte kuitenkin kuulla siitäkin täällä. Viimeistään varmaan torstai-iltana voisi luvata. Ja tosiaan mulla on täällä nyt tällainen Kanada-paita, pelipaita. Ja sit mulla on dekoripset, en tiedä kuinka hyvin näkyy nää, mulla on vähän liimaa. Ja nyt mä vaan kuuntelen täällä musiikkia. Ja niin, asia miksi mun piti tulla tekemään tää, niin mä näytän, että mitä mä sain lahjaksi mun tytteleiltä ihanilta. Ensinnäkin mä sain Nealta ja Suvilta tällaisen ihan sika-ihanan niinku tällaisen fleece-peiton. Ja ne on kirjoitellut tän täyteen kaikkia niinku mulle tärkeitä asioita. Ja tää on niin ihana lahja oikeesti. Ja sen lisäksi mä sain niiltä Pepsi Maxia, jonka mä yllätys jo juoda. Ja sitten mä sain popparia ja Magic Mikein. Ja sit Saralta mä sain jotain tällaisia karkkeja ja muut. Mä varmaan laitan vielä kuvia kyllä. Niin mä sain karkkeja ja sit mä sain sellaisen käsikorupaketin, jota mä en jaksa hakea tuolta. Ja sitten mä sain tällaisen laukun. Mä oon aina niinku tarvinnut pitkään tällaista pikkulaukkua, niin nyt mulla vihdoinkin on tällainen, mitä sitten voi käyttää hyvin. Ei mulla oikeastaan mitään tärkeämpää. Mä nyt yritän tehdä tästä melko lyhyen, että jos mä ehtisin tän lataa jo tänään sinne, kun mä en oo nyt hirveästi postaillut. Mulla on kyllä tosi paljon kuvia. Ja sit mä luulen, tai toivon, että mä kuvaan vielä tänään lisää. Ai niin, vielä yhden jutun mä voisin näyttää, että mitä mä sain synttärilahjaksi. Mulla tosiaan sunnuntaina oli synttärit. Niin no juuri ne, mitä mä sain joiltain kavereilta. Ja joiltain mä en oo vielä saanut ollenkaan. Ja sit mä sain mun perheeltä. Mennään iskän kanssa kattoo Suomi-Ranska-peliä. Ja sitten mä sain tällaisen Suomi-hupparin. En tiedä kuinka hyvin tää nyt näkyy tossa. Mulla on tossa tällainen pikkuruutu niin vieressä, jos mä näen nää. Kuitenkin tällaisen Niken Suomi-hupparin. Ja sitten Suomi-kaulaliinan. Ja sen lisäksi mä sain sen ihan ihanan tiedon, mikä tapahtuu tässä tän viikonlopuilla, mut siitä mä selitän sit enemmän. Tää on nyt kestänyt 4 minuuttia, joten mä voisin lopetella ja alkaa pikkuhiljaa jo valmiiksi pakkailla kaikki juttusia, mitä mä tarviin mukaan nyt lopuksi. Eli ei mulla tässä yhtään mitään niin kuin tän tärkeämpää ollut, kun ajattelin mä tulla pöliseen jotain turhaa tähän. Moikka ja viettäkää kivat vaput!